Jokaiselle koiralle voi elämänsä aikana tulla tilanne, että kuonokoppa on pakko pukea. Sen takia sen pukemisesta on tärkeää tehdä kivaa. Aluksi koira palkitaan mistä tahansa kiinnostuksen osoittamisesta kuonokoppaa kohtaan. Tuttuja temppuja, kuten esineiden noutamista, voi hyödyntää kuonokoppaan tutustumisessakin. Just miten hyvä. Kun kuonokopan koskettaminen on rakennettu koiralle kannattavaksi, aletaan harjoittelemaan pitoa. Pikkuhiljaa. Kuonokoppaa ei isketä koiralle suoraan päähän kiinni, vaan harjoitellaan ensin omaehtoisesti sen pitämistä. Kun aiemmat tehtävät sujuvat hyvin, voidaan harjoitella kuonokopan sulkemista. Tämänkään vaiheen ei tule aiheuttaa koiralla paniikkia. Jos huomaat, että se aiheuttaa paniikkia, on siirryttävä takaisin helpompiin, kivempiin tehtäviin. Jokaiselle koiralle on mahdollista opettaa kuonokopan lähestyminen, kuonokopan pukeminen ja kuonokopan pitäminen. Tämä on taito siinä, missä kaulapannan tai valjaiden tai manttelin pukemisen salliminenkin.